Topiainen Helsingin kisaveikot. Näin hienosti rullaten. Kaikki menee toisella. Tekee hyvän loppua ja käsi nousee. Näin. 33.39. Erittäin hyvä. Pikkusen päälle puolen tunnin. Reilu 10 kilometrin matka. Oli vai? Ja Topi Raitanen, tänään tuli voitto täällä Myrskylässä 10 kilometrin juoksussa. Mimmonen oli juoksu? No kiitos. Ihan mukava oli olla tässä tapahtumassa ensimmäistä kertaa mukana. Ja paljon nuoria ja innokkaita juoksuystäviä, niin kiva olla osoiteta tapahtumaa. Kyllä. Miten sulla tänään juoksu kulki? No ihan mukavaa nautiskelua. Että, alkuun semmoinen kiihtyvä nautiskelun juoksu. Että ei katsottu niin kelloa, että mitä vauhtia mennään, vaan just semmoista, mikä tuntuu kivalle ja hyvälle. Niin tänään se oli tuommoinen loppuaika sitten. Miten sun nyt, tämmönen tietysti perinteinen kysymys, miten sun kausi tästä eteenpäin, onko se nyt paketissa? On, huomenna on golfkilpailut Vierumäellä, kaveriporukan mestaruuskilpailut, että siihen nyt sitten tää ilta satsataan ja sitten hieman lepoa koneeseen ja kohti uutta kautta, että sitten päästään terveenä kohti nimenomaan seuraavaa kautta harjoittelemaan. Oliko sulla tyhmä kysymys sinänsä, oliko tää kausi pettymys? Oli se pettymys kyllä, että alkuun lähdettiin ennätys sille liikenteeseen ja sitten pari ihan ok kisaa, mutta sitten väsähti kone ja ei saatu enää semmoista puristusta ulos, mitä oltaisiin haluttu, niin kyllä se pakkasen puolelle käyty. Jos niin kuin ajatellaan vielä sitä harjoittelua, jossain kohtaa kerroit, että te olitte lisänneet kovavauhtisen juoksun osuutta harjoittelun, tulkitsitko mä oikein? No hieman joo, mutta kyllä siihen varmasti monta muutakin syytä, minkä takia vähän miehellä väsymys tuli puseroon. Niin, että se meni niin kuin ylikunnan puolelle ehkä vai? No kyllä, näin voi myös sanoa. No, mutta hei, kaikkien ensinnäkin tuosuolaisten puolesta ja kaikkien juoksujistavien puolesta tsemppiä tulevaan syksyyn ja tulevaan kauteen. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Laittaa vaatteet ja pesemään.